Tällä viikolla Suomessa on puhuttu paljon urheiluharrastusten parissa tapahtuvasta kiusaamisesta. Keskustelu alkoi, kun helsinkiläisen luisteluseuran valmentaja sai kilpailukiellon, koska hänen väitetään kiusanneen joukkueensa jäseniä ja yllyttäneen heitä kiusaamaan toisiaan. Valmentaja on kiistänyt kiusaamisen. Joskus urheilussa keskitytään liikaa kilpailuun, jolloin liikuntaharrastuksen ilo ja hauskuus unohtuvat ja laji otetaan liian vakavasti. Mannerheimin lastensuojeluliitto teki 2 vuotta sitten kyselyn, jonka mukaan joukkuelajeissa kiusaaminen oli hieman yleisempää kuin yksilölajeissa. Kyselyn mukaan noin joka 10. on kokenut kiusaamista harrastusryhmässään. Entinen huipputaitoluistelija Kiira Korpi kommentoi asiaa julkaisemallaan videolla ja toivoi, että kiusaamiseen puututtaisiin tiukemmin. Hän on aiemminkin tuonut esiin taitoluistelun parissa tapahtuvaa asiatonta käytöstä. Kiusaaminen voi heikentää itsetuntoa ja vaikuttaa ikävästi sekä harrastukseen että muuhun elämään. Jos sinusta tuntuu, että sinua tai joukkuekaveriasi kohdellaan ikävästi, on hyvä kertoa asiasta jollekin aikuiselle.